Päävalmentaja Juuso Toivola, Suomi-Ruotsi, lopputulos 2-0. Minkälainen peli oli? No, Ruotsin pelit on aina fyysisesti kovia ja kovatempoisia. Meillä oli iso teema tähän, että pidetään pelijoite meillä, ja jos se hetkeksikin menee vastustajalle, niin otetaan se nopeasti takaisin meidän tavalla pelata, ja joukkue kyllä toteutti sitä, ja todella vahva kolmas erä, ja vietiin aseet sille, että siinä pois Ruotsilta, että toisessa erässä Ruotsi tuli tosi kovaa, yritti häiriköidä meidän pelaamista ja tehdä sitä vaikeaa, mutta me selvittiin hyvin siitä, ja kolmas erä, niin kuin sanoin, niin oli kyllä vahva esitys. Tänään nähtiin 2 maalia eilisessä tsekkipelissä, peräti 9. Mitenkäs nämä ottelut erosi toisistaan? Ruotsin puolustus tänään, että ne teki meidän pelistä niin kuin silleen vaikeamman, että ne puolusti tiiviimmin. Eli eilinen tsekkipeli, niin siellä aukesi paikkoja ehkä puolin ja toisin vähän enemmän siihen peliin. Mutta Ruotsin tiivis puolustus tänään teki vaikeita maalinteosta. Ja sitten toisaalta taas me ei päästetty tänään yhtään. Hyvä maalivahtipeli ja tiivis puolustus, että kyllä me tehtiin niistä aseettomia, että ei monta maalipaikkaa Ruotsilla ollut, niin kyllä se selittää tämän vastauksen kysymykseen. Jos eurooppalaisista vastustajista valitaan, niin Tsekki ja Ruotsi on varmasti ne kaikkein mieluisimmat. Mikä on tämän kovatasoisen turnauksen merkitys näin kauden alussa? No kyllä nyt ensisijaisesti on se iskostaa se meidän pelitapa niin jäällä ja kun joukkueena eläminen. Kaikkihan tähtää toki MM-kisoihin ja siihen ratkaisevaan puoliväliin otteluun. Ja sitä me rakennetaan pala palalta ja valmistaudutaan siihen näiden pelien. Nämä on loistavia kokemuksia. Meillä on kokeneita pelaajia, sitten meillä on uusia pelaajia. Niin nämä kokemukset kaikki niistä kulvaväännöistä ja jokaisesta vaihdosta, niin nämä on tärkeitä sitten, kun mennään kohti kevättä. Ja toki myös kokeneille pelaajille, että me kasvetaan yhteen tässä, ja meidän vahvuus on muun muassa se, että miten hyvin me ollaan toinen toistemme kanssa. Tässä turnauksessa pelataan 2 kierrosta, eli kohtaatte sekä Ruotsin että Tsekin kahdesti. Miltä tämä turnaussysteemi kuulostaa päävalmentajan korviin? No kyllä tässä vaiheessa varsinkin, kun ei ole sarjapelejä tässä alla tai heti tulemassa, niin tämä on hyvä, saadaan hyvät pelit tähän näin. Ja toki, jos jatkossa näitä on 4 peliä näin turnauksiin, niin kun siellä on se 1-2 välipäivää, niin kyllä nämä kansainväliset, ei näitä liikaa pääse pelaamaan, niin nämä kyllä palvelee todella hyvin. Ja se on aina antaa enemmän, kun pelataan eikä pelkästään harjoitella, niin oikein hyvä juttu. Niin, nyt ollaan pelattu 2 peräkkäisenä päivänä. Huomenna torstaina on välipäivä. Mikä sen merkitys on nyt osana tätä 5 päivänä 4 ottelun urakkaa? Me vedetään yhteen nyt tätä alkuleiriä joukkueen kanssa videoiden kautta, ja sitten jutellaan pelaajien kanssa palautteita. Verrataan vähän tavoitteita, mitä oli tähän turnaukseen, ja sitten, että miten on mennyt. Ja sitten vietetään joukkueen yhteinen tapahtuma sitten tuossa iltapäivän jälkeen, ja sitä kautta taas tunnetaan toinen toisemme paremmin ja hitsaudutaan vielä tiiviimmäksi joukkueeksi. Perjantaina vastassa jälleen Tsekki. Tosiaan eilen voititte Tsekin. Mitä on lupa odottaa Suomelta siitä ottelusta? No kyllä semmoista, sitä, että meidän viisikko toimisi tiiviisti. Meidän luisteluvoima saataisiin käyttöön. Me toimitaan viisikkona tiiviisti. Me päästään kääntämään peliä omista, lähtemään. Sieltä tulisi sitä syöttökolmioita, että sillä syötöllä päästään ohittamaan vastustajaa. Ja sitten tietenkin, että me saadaan maalipaikoista luotuista maalinteon tehokkuutta, niin niitä me haetaan. Ja Tsekki tykkää viihtyä meidän alueella, niin mahdollisimman lyhyeksi heidän aika siellä alueella. Ja sitten lähdetään pois kohti vastustajan maalia ja tehdään maalit.